Tervetuloa Tipnorin Seinäjoen-yksikköön. Olkaa hyvä. Tipnor on Pohjoismaissa ja Baltiassa toimiva teräsjakelija. Meitä tipnorilaisia on kaikkiaan noin 1000, josta noin 300 Suomessa. Tipnorin varastoja, tuotantolaitoksia ja myyntiyksiköitä sijaitsee Suomessa, Ruotsissa, Norjassa ja Tanskassa. Nyt ollaan Seinäjoen uudessa konttorissa ja Janne esittelee teille tuotantotiloja tarkemmin. Terve! Otetaan turvavarusteet ja lähdetään tutustumaan tuotantoon. Olemme levyjen esikäsittelyyn erikoistunut teräspalvelukeskus. Toimimme täällä Seinäjoella 2 tehtaalla, jossa meillä on tilaa yhteensä yli 30 000 neliötä. Meidän toiminnan ytimessä on lähes 200 hengen huippuosaajajoukko sekä kattava konekanta, joiden avulla haluamme mahdollistaa yrityksille keskittymisen ydinosaamiseensa. Vastaamme asiakkaittemme toiveisiin investoinneilla, joilla haemme laatua, tehokkuutta sekä puhtaampia, energiasäästäviä ratkaisuja. Näistä investoinneista Mika kertoo lisää. Hei! Uusia hankintojamme ovat Trumpfin 24 kilowattinen kuitulaser 2,5 kertaa 8 metrin pöydällä, Iparmian 5-akselinen koneistuskeskus 4 metrin työpituudella sekä Messerin polttoleikkauskone isolla työalueella. Leikkauskoneita meillä on yli parikymmentä ja lisäksi tarjoamme huippuosaamista myös särmäyksessä ja mankeloinnissa. Tipnor on luonnollinen valinta.